sulla on ihana tissi. Olen Sami, olen homo. No niin. Miehet kameran edessä joivat niin vähän. Kuka on se mies, joka vetää kaikkia turpaan? Kuka on se mies, joka kaikki esteet voittaa? Mä jännitin sitä aivan käsittämättömän, vaan muistan sen kuvauspäivän niin kuin ihan alusta loppuun, että ei ollut niin kuin mitään. Mä jännitin sitä niin kuin monta päivää. Sitten kun se itse kohtaus tuli ja se humina saatiin ja vilin alkoi päälle ja... Meillä ei toiminut niin kuin mikään, meillä ei toiminut noin mikit millään ja me ei saatu niin kuin yleisöä, niin kuin Ville joutui huutaan sieltä satana lavan vierestä, että joo, että tehkää sitä ja tehkää tätä ja olkaa silleen. Ja sitten siellä oli semmoinen sekopää muija, joka sekoitteli meidän kuvauspäivän ihan täysin. Ja sen sekopää muijan mukana oli semmoinen virolainen pirinisti, joka meinasi käydä Matti sun päälle siinä. Ja... Kamat on hukassa, säät on vääränlaiset, kaikki menee päin persettä, osa porukka. Onko se 4 vai 5? Kuinka kauan me ollaan kökitty täällä autossa, niin tämän sateen kanssa? Tai jotain, mitä ei olla tähän mennessä paljon tehty. Mä en tiedä, pitiks tää enää sataa. No, en tiedä, mä aika. Mutta kyllä mun mielestä nyt kyllä vähän sataa tässä. Kyllä se vähän sillä näyttää. Mulla oli vesipullo jääkaapissa raakaa viinaa sisällä, kun Ville otti huikat krapuloissaan. Ai ei. Se on aina hieno. Perintein. Mä istuin semmonen typerä hattu päässä. Typerä tekoviitsi naamassa. Jonkun vietävän puhelinjakelin tolpan nokassa. Ja Aatto juoksi siinä vieressä. Ja siitä tuli pari ohikulkijaa, jotka näyttivät peukalo ylöspäin. Ilmeisesti eivät siis halunneet meidät tapetaan. No mun mielestä niin kuin ehkä yksi hauskimmista kohtauksista on se Alpo-jakson alku, missä Kipe herättää Piarulla jammui ja sitten niinku vittu se niinku menee ihan kaaukseksi koko juttu. Niinku siinä niinku vedetään heti luulot pois, että mitä on ulos. Sarkon jaksot on mun mielestä viimeis kun katsottiin niitä, niin ne oli ehkä nyt tuntu parhailta ja hauskimmalta. Ja paras vitsi oli ehkä tässä, se tuli ekana mieleen tässä juhannusjaksossa, missä Kipe sanoo Alpolle, että... Kuule sä Alpo, mä olisin ikinä uskonut, että noin löysä jätkä tulee noin kirjaista vitusta. Se on mun mielestä rankka juttu. Se on aina naurattaa, kun sen katsoo. Varsin hyvin mieleen jäänyt esimerkiksi se, että kun Jammulle paljastuu, että lapsi... Lastentarhan kyttää jaksossa ei olekaan lapsi. Tuo vauva! Perse on ihan karvan! Ja noin munat kans! Tuo kulli seisoo! Sehän on... Rantala! Se on Rantala! Niin tämä hieno Jammun totaalinen mentaalinen sekoaminen, ydinpommi rinnastettava kuvaus, niin se on kyllä yksi niistä, mikä on jäänyt mieleen. No me oltiin kuvaamassa tuota juhannusjaksoa mökillä ja Rantalan piti sitten uida siinä ja ei siinä mitään, vesi oli ihan lämmintä ja meillä oli saunakin siinä lämpimänä, mutta Rantala sukelsi ja sitten se tuli sieltä veren alta esiin, niin sillä ei ollutkaan enää lätsää päässä. Kaikki oli sillä, että hei Ville, että mihinkä se lätsä jäi? Naarattiin lakkia tuolta järven pohjalta ja Matti sen sitten löysi. Siellä se mudissa oli. Tää on meinaan korvaamaton lakki, tää Rantalan lätsä meinaan semmoista ei oo korvaavaa nyt ihan äkkiä saatavilla, että se olisi vituttanut aika rankasti, vai mitä? Niin olis vituttanut joo, Matti löysi sen niin helposti, kun se on tottunut konkiin tuollaista pehmeetä ruskeeta paskasta reikä. Matti on tottunut tuonne
kahlaa pohjaa. Olisi se ollut tosi noloa, jos Rantalan lätsä olisi vaihtunut kesken sarjaa. Että ei, se oli ehkä niin kuin yksi vakavimmista niin kuin tämmöistä läheltä piti tilanteesta koko seasonin tuotannossa. Nauran ensin kappaleen vaimeaa naurua tavallista kertaa kolme. Sitä potki! Lähä puukolla iltoon! Ville! Ville vielä vähän potki päähän! Jaa, hyvä jammu! Ja seuraava kappale. Tää on todellista näyttelytyötä. Pelkkä vaimea nauroa kertaa kolme. Parasta on se, että se tuli tehtyä. Ei ainakaan vituta, että tuli oltua tämmöisessä projektissa mukaan. Ja toivottavasti tää nyt jatkuu tästä vielä seuraavaan seasoniin. Mä luulen, että me nähtiin siinä se mahdollisuus ihan, että tästä on tulossa oikeasti ihan helvetin hyvä juttu, jos hän vaan tehdään oikein. Ehkä monet vois niinku ihmetellä, että miten te jaksatte tehdä näin. Vittu, mä lautan montako kuvauspäivää, 65 kuvauspäivää, niinku, kukaan ei saa mitään rahaa, aina vaan niinku tulee sinne vaan uskollisesti ja vittu kuvataan. Ja tehdään settiä, se plus vielä kaikki editointi ja nää, niin joku voi niin kuin, että ei toi voi olla totta, että kuinka joku jaksaa tehdä niin kuin tämmöistä. Se oli niin kuin semmoista yhteen hiileen puhaltamista. Se niin kuin mun mielestä se jäi kaikkein parhaana mieleen. Meitä tietysti helpottaa se, että me ollaan tekemässä tätä niin kuin sillain independentisti, että siis me ei olla saatu rahoitusta niin kuin mistään. Eli kukaan ei ole niin kuin hengittäisi meidän niskaita koskaan valmista, tai mitä te teette. Kaikkein parasta juhlajätket seasonissa on taas ollut se, että me ollaan taas puolitoista vuotta saatu tehdä sitä, mitä me nautitaan eniten. Koska siis vaikka välillä väsyttää ja tympäsee lähtee niin aina siihen kuvauksiin, mutta sitten tosiaan kun saa sitä valmista jälkeen käteen, tietää taas, että ei helvetti, että me tehdään kyllä niin hyvää shittiä, mitä kukaan muu ei missään maailmassa uskalla tehdä näin hyvää paskaa. Ole sika. Hyvää paskaa kaikille. Juhlajätkä. In your face. Tannazione! Tämä on helvetin hyvä yhdistelmä rakkaa duunia ja parasta mahdollista hauskanpitoa, mitä voi olla. Ei raha onne tuo, sen huomasin mä taas, kun pankkilainaa takaisin mä joudun maksamaan. Hei muuten joo, tänään sitten pidetään kunnon tupari. Rymätä ihan vitusti. Mä en ikinä juonut kaljaa, enkä juo. Se on tärkeää. Heti mällitse lutareille, vittu! Meidän sulla taju lähtee, vittu, kun tuheroaisi ihan sillille, hyi helve! Ovi auki! Haukassa se ovi! Homo! Jumalauta, vedäksä käteen siellä sohvalla? Hei, mä lupaan, että mä en hakkaa tänään enää ketään. Pekkonen! Noi on mun kaa!